Moi. Sä oot preppaaja. Et ehkä siinä sanan tyypillisessä merkityksessä, eli en odota, että sulla on maakuoppa tai bunker kaivettuna takapihalle, mistä löytyy vuosien kuivamuonat, juomavedet ja kaikki tarvittavat varusteet selviytymiseen ydinlaskeuman ja hurrikaanin tai zombihyökkäyksen invaasion edessä. Mä kuitenkin uskallan väittää, että sulla todennäköisesti on jossain kodin kaapissa laastareita. Eli sä oot valmistautunut siihen, että kun tulee vekki, vuotaa verta, niin sulla on välineet, millä sä saat paikattua itsesi tai lähimmäisesi ja ylläpidettyä toimintakykyä. Sulla on myös todennäköisesti joku 3 vakuutuksesta. Sulla on tapaturmavakuutus ja tai autovakuutus ja kotivakuutus. Sulla on jonkinlainen systeemi olemassa siihen taloudelliseen tukeen, jos sattuu ongelmia. Systeemi on tässä tapauksessa vakuutusyhtiö ja vakuutusyhtiön vakuutus. Mun nimi on Tom. Mä oon käsitellyt toimintakykyä. Tämä on ollut kauhean kiinnostava aihe vuosikymmeniä. Mulla on oma tausta laskuvarjohyppäämisessä. Mä oon hypännyt toistakymmentä vuotta. Mä oon laitesukeltanut, mä oon kiipeillyt. Toimin aktiivisena reserviläisenä tätä nykyään. Toimintakyky on ennen kaikkea ollut itselle fyysistä toimintakykyä ehkä näiden harrastusten myötä, eli miten mä voin toimia yllättävissä tilanteissa, jos laskuvarjo ei aukea tai muuta tällaista. Kuten näette, aina joku varjo on auennut, koska mä istun tässä edelleen. Ja sitten toisaalta myös henkistä toimintakykyä, eli ehkä enemmän self-help-puolelta, miten sitä omaa tekemistä voi järkeistää, optimoida ja näin. Mutta mä halusin alkaa tehdä podcastia, koska mä halusin keskustella tästä aiheesta vähän syvällisemmin eri alan asiantuntijoiden kanssa ja erilaisia kokemuksia kokeneiden ihmisten kanssa. Ja jotta mä pääsen keskustelemaan heidän kanssa, ja koska mä pääsen keskustelemaan heidän kanssa, niin mä haluan jakaa sen tiedon myös teille kuulijoille, koska näistä asioista on varmasti hyötyä kaikille, ketä millään tavalla oma tekeminen ja sen kehittäminen ja ylläpitäminen kiinnostaa. Mä jaottelen toimintakyvyn 4 kategoriaan. On henkistä toimintakykyä, fyysistä toimintakykyä, psyykkistä ja sosiaalista toimintakykyä. Ja tämän podcastin tiimoilla pureudutaan vähintään kaikkiin näihin, mahdollisesti useampiinkin aiheisiin, mutta kantava teema on se, että miten me pystytään tehdä meidän arjesta parempaa, suoriutumaan paremmin elämässä ilman, että se kuulostaa liikaa suorittamiselta. Eli omaksutaan toimintamalleja, ylläpidetään toimintakykyä siihen, mitä elämä saattaa heittää vastaan tullessaan. Ja miten sitten tehdään myös mielekkäämpää sen kautta, että ollaan valmistauduttu, prepataan itseämme mahdollisiin asioihin. Oli se sitten vaikka kiipeilyköyden katkeaminen, onnettomuuteen joutuminen tai onnettomuuspaikalle ensimmäisenä päätyminen. Eli podcastin nimi on toimintakyky. Se mun mielestä nivoo aika hyvin tämän yleisen teeman alleen ja aletaan puskemaan jaksoja ulos tuossa 25 vuoden heti alkupuolella tammikuussa. Jos aihe kiinnostaa millään tavalla sua, niin mä arvostaisin suuresti, jos klikkaisit tuosta follow-nappulaa siinä välineessä tuutissa, mistä näitä kuuntelet. Ja jos tiedät jonkun, sanotaan 2 kaveria, jos tiedät 2 kaveria, ketä tämä aihe saattaisi myös kiinnostaa, niin lähetä tästä linkki heille. Koitetaan saada hyvä yleisö tähän heti alkuun, koska sen myötä me pystytään myös syventämään niitä aiheita. Eli mä haluaisin osallistaa myös teitä. Jos aiheeseen liittyen on kysymyksiä, ajatuksia, ehdotuksia vieraiksi, niin laittakaa viestejä jossain somekanavassa. Ne on kaikki listattu tuossa alla. Tämä aihe kiinnostaa mua suuresti, sen takia mä lähden tätä tekemään, mutta mä haluan, että se palvelee myös kaikkia kuulijoita mahdollisimman hyvin, joten tehdään tästä juttu yhdessä. Hyvä. Tämä oli tällainen nopea introjakso, jotta mä saan nimen varrattua, kanavan auki, jotain tuuttiin. Pysykää kuulolla. Tammikuussa 25 alkaa tapahtua. Kiitos.